611 Turkulainen Jarkko, 508 Savolainen Marko, 240 Huttunen Matti, 137, se joka Paukku-Ari ei tulekaan mukaan, eli hän on poissa. 54 Pylvänäinen Pertti, 609 Niemi Reijo, 85 Kärkkäinen Heimo, 565 Kynnönen Riikka ja 571 Juuti Sari. Ja 3 tonnin lähtö on tapahtunut. 7,5 ratakierrosta juoksijoilla matkaa. Tuomas Lunttila kärjessä. Noin 35 sekuntia. Hieman alle 9 minuutin vauhtia. Kolmen kärjessä Lunttila, Niemi, Pylvänäinen. 600 metriä 1.52. Ja 1000 metriä 309 kärjelle. 9.87 vauhtia. Ja pojat näyttävät vetävän vuorovedolla. Kärjestä Niemi, sitten Lunttila, Pylvänäinen, 3 kärki. Ja 3 tonnin kärjellä matkaa 2 kierrosta maaliin. Niemi ja Lunttila nykäsevät, Pylvänäinen hieman jäänyt. Ja Jarkko Turkulainen siinä ylittää. Ja Heimo Kärkkäinen 2 kierrosta jäljellä. Mats Hestöl 2 jäljellä. Ja Matti Huttunen ja Ari Paukku sinne peräkkäin. 800 metriä jäljellä pojilla.
Kärjellä alkaa viimeinen kierros, sutistuskierros. Niemi edelleen kärjessä ja Lunttila seuraa varjona perässä. Pylvänäinen 10 metriä jääneenä. Riikka Pynnösellä 2 kierrosta jäljellä. Ja Heimo Kärkkäisellä, 55-vuotiaalla veteraanilla, viimeinen kierros lähtee. Hienoa loppukiri vaan sieltä. Matti Huttusella viimeinen kierros ja Ari Paukula samoin 15 metriä Huttusen perässä. Ja Sari Juuti tulee hienosti. Lähtee viimeiselle kierrokselle. Marko Savolainen vanavedessä. Ja sieltä 3 tonnin kärki tuossa maaliin. Lunttila vetää viimeisen 50 metrin aikana Niemen ohi. Eroa 2 askelta. Noin 9.33 ajalla. Pylvänäinen 3. Noin 9.39. Ja Heimo Kärkkäinen. Alle 10 minuutin. Menee. 9.58 suunnilleen. Juokseva aika. Ja Riikalle lähtee viimeinen kierros. Rutistusta Riikka. Ja Matti Huttunen vetää siellä viimeistä päivää. Hieno loppukiri. Ja Ari Paukku perässä 20 metriä. Ja Sari Juuti, loppukiri. Vielä 20 metriä jäljellä. Epävirallinen aika 10.34 ja 10.35 väliin. Ja sieltä saapuu Riikka Pynnönen loppusuoralle hienolla askeleella. Jalka nousee vielä. Viimeiset 80 metriä, rutistusta vielä vaan. Ja raikuvat aplodit yleisöltä. Ja kannustukset. Hienoa, hyvin tulee loppuun saakka vaan. Rutista. Hyvä. Noin 11.36. Ja sitten illan viimeisen lajin tulokset, eli 3000 metriä. Ensiksi naiset 3000 metriä. Ykkönen oli Sari Juuti, kenttäuri 58, aika 10.34,8. Toinen Riikka Pynnönen, Helsingin Jyry, aika 11.37,1. Miesten yleisen sarjan 3000 metriä. Ykkönen oli Tuomas Lunttila, Saarijärven pullistus, aika 9.33,1. Toinen Jarkko Turkulainen, Nurmijärven yleisurheilu, aika 9.43,9. Kolmas Mats Hestö, Espoo IF, aika 10.05,9. Ja neljäs Marko Savolainen, Helsingin Jyry, aika 10.35,4. Ja sitten miehet 45, 3000 metriä. Ensimmäinen oli Reijo Niemi, 9.33,6. Ja toinen Pertti Pylvänäinen,
Pakilan Visa, molemmat Pakilan Visasta, 9.39 tasan. Miehet 55, vuotta 3000 metriä, Heimo Kärkkäinen, Päijät-Hämeen veteraaniurheilijat, aika 9.57,8. Hieno suoritus 55-vuotiaalta, alle 10 minuutin. Kiitos kaikille osallistujille, toimitsijoille ja katselijoille ja kannustajille. Siinä oli tämän päivän piirikunnalliset kilpailut. Kiitos.